vaan kyllä sitä voi sitten muodikin tästä jäätelö, jos sitä saa. Ota sä sieltä nyt vai elastin. Elastin? Kokeilasko mä semmonen? Oliko joo, se? Ei no, melkein elastista löytyy. Melkein elastista. Mm. No bändi on näin. Tää on elastinen Feat, jos ootte kattanut telakkarista. Feat. Feat tarkoittaa sitä, että siinä on niinku... Kaveri ain mukana. Pitää ottaa niin. Kaveri mukaan. Ja tää on nyt kyllä... Yksi on kiva, mutta kaksi on vielä kivempaa. Tässä on kyllä enemmän sitä Featia kuin elastista, mutta menköön nyt sitten tämän. Tää on se lempo. Mitäs tää? Tää on jotain Pohjanmaan kieltä. Mitäs se tarkoittaa? Onko ketään Pohjanmaalta? Ei ole. Toivottavasti. Saa olla, ei haittaa. Me ollaan täällä, yks tie, tuo noin. Joo, keskellä meriä se laini. Kyllä, sieltä se meni. Sieltä se lähti. Tää lainehti vaan paikalla. Nää ollaankin nyt meren äärellä. Euroopan pisimmät hiekkarannat, ei muuten olekaan kuin Skandinaavia. Laitetaan vähän porilaisen ylpyä tosta rannasta. Nyt lopettaa mennä soittamaan. Yeah.